Mun nimi on Marko Levander, mä oon monialayrittäjä, toimin monessa tehtävässä täällä, ollut 22 vuotta ja työkieli on täysin sujuva espanja. Ja nyt edustan Grove Home in Spainia, joka on suomalainen rakennusyritys, joka toimii täällä Aurinkuraanilla. No monihan sitten ensimmäisenä sanoi, että Marko, sinäkö se korjaat kaiken? Voin luvata, että mä en ole se paras mies korjaamaan kaikkea, vaikka monta asiaa tiedänkin, vaan mä organisoin sitä työtä. Ja meillä on nimenomaan latinoamerikkalaisia, lähinnä Venezuela, Kolumbia, siltä alueelta. Työntekijöitä se johtuu siitä, että meidän perheestä 50% on Venezuelasta, eli minun vaimoni on sieltä. Ja johtuen siitä, niin meillä on sitten vaan sieltä Suomesta tullut työvoimaa. Meillä on tällä hetkellä 17 miestä töissä ja sitä kehitetään ja nostetaan koko ajan ylöspäin. Ja siinä on sen lisäksi, että me pystytään antaa suomalaisille suomalainen palvelu kumminkin paikallisella hinnalla ja laadukkuudella, niin sen lisäksi siinä on mulle ihan henkilökohtainen tilanne, että Venezuelasta on lähtenyt noin 9 miljoonaa ihmistä ulos. Eli nämä henkilöt, jotka on meillä töissä, niin on maahanmuuttajia, jotka ovat sieltä siirtyneet tälle. On niitä, jotka on ollut 5-6 vuotta, 7 vuotta täällä, mutta ne on nimenomaan ammattilaisia työntekijöitä ja he hakee samalla sitä omaa työtänsä. Eli mun tehtävä on olla linkki suomalaisille, pyrkiä antamaan sitä palvelua suomalaisille, mitä he tarvitsevat ja kehittää sitä yritystoimintaa. Mutta tänään nyt tarkoituksena on kertoa vähän, että mitä pitää huomioida siinä remontissa ja rakentamisessa. Me käydään kahta eri asiaa, eli on rakentaminen, kun tehdään vaikka huvilaa tai sitten ihan pieniä remontteja. Joku on sitten muistanut sanoa, että Marko, että eikö sua enää kiinnosta, me ollaan 12 vuotta oltu tällä alalla, että eikö sua enää kiinnosta lämminvesivaraajan vaihtaminen, joka saattaa mennä rikki tai muuta tämmöistä. Kyllä meidän perheessä pienemmätkin rahasummat lasketaan ja näin poispäin. Mutta tilanne on se, että meidän rakentaminen on laajentunut niin paljon, että me tehdään myös isompaa rakentamista. Sitten jos siellä on kirjoitusvirheitä, niin kerron, että on lukihäiriöinen, että mä oon itse joutunut nämä kirjoittamaan, jos on sinne suojelusta vielä, niin pyydän anteeksi samat tien, jos sieltä semmoista löytyy. Ensin on huolellinen suunnittelu ja budjetointi. Eli ensimmäisenä, kun aletaan rakentamaan ihan mitä tahansa, otetaan vaikka huvila. Mä en tiedä, kuinka monella teillä on joku asunto täällä. Siellä on ainakin yksi, sieltä löytyy. Hyvä. Eli teillä on jonkinnäköinen asunto täällä. Hyvä. Jos kuvitellaan huvilaa tai jotain isompaa tämmöistä, mikä voi olla vanhakin, niin se kannattaa suunnitella tarkkaan, että mitä me ollaan tekemässä. Eli onko meidän vedet kunnossa, onko meidän sähköt kunnossa. Eli lähdetään siitä, että kuinka vanhat ne on. Joka ikinen kerta, kun joku, joka on Suomessa ollut, niin kysyy, että koska ne vesiputket uusitaan täällä Espanjassa. Pääsääntöisesti silloin, kun ne menee rikki. Eli täällä ei ole semmoista mentaliteettia, että 25 tai 40 vuoden välein niitä uusitaan. Vaan ne uusitaan sitten, kun ne menee rikki. Ikävähän tässä on se, että ne on monesti tehty sinne seinien sisään. Luen kiitos myös vähän skandinaavinen ajattelutapa, että tuodaan sieltä katosta, jolloin korjaaminen pystytään tekemään välikaton puolelta. Ne on tullut tännekin, mutta tosiaan niitä korjataan sitten sitä mukaan. Budjetointi. Eli alkuun kun te otatte jonkun rakentajan sinne tai muuta ja täältä, no tähän nyt menee vaikka 30 000. Niitä yllätyksiä voi olla, koska välttämättä täällä rakentamisen laatu ei ole sama kuin Suomessa. Eli siellä on mahdollista, että siellä on jotkut sähköt vähän huonommassa kunnossa, niitä joudutaan vähän enemmän uusimaan. Eli rakennusprojekti kun lähdetään, niin luonnollisesti mietitään huolella se suunnittelu. Se voidaan, varsinkin teillä itsellään, että te itse tiedätte mitä te haluatte. Ja sitten katsotaan ne teidän omat tarpeet, mietitään ne aikataulut ja mä takaan ja alleviivaan, että jos pieni kyllätys tulee, niin aikataulut tehdään.
Eli se tulee niin kuin esille. Meillä on eri kulttuuri, eri toimintamallit totaalisesti mitä on. Ja kun lähdetään budjetoimaan, niin on hirveän tärkeää, että ollaan realisteja. Eli me tiedetään oikeasti, mitä se kaikki maksaa. Silloin meillä on avaimet niihin hyviin lähtökohtiin, että me löydetään se lopputulos, mitä te haette. Tämä on aina mun mielenkiintoisin kohta, on tämä, mitä kaikkea siellä voi tapahtua. Yllätyksiä. Mä annan yhden esimerkin. Me mentiin yhteen huvilaan ja siellä oli lattiassa pieni naarmu. Ja mä siinä vaiheessa jo sanoin asiakkaalle, että toi naarmu ei näytä kivalta, että se on vähän vajonnut, että toivottavasti siellä ei ole mitään rakenteellisia ongelmia. No se tarkoitti sitä, että 200 miljoonisen huvilan kaikki lattiat vedettiin uusiksi, raudoitettiin, tehtiin 3 tolppaa, tarvittiin arkkitehdin lujuuslaskelmat, jotta se rakentaminen pystyttiin viemään eteenpäin. Tämä pieni naarmu oli noin 200 000 €. Nyt tullaan siihen mielenkiintoiseen asiaan. Jos te olette ostamassa asuntoa, kannattaa se alan ammattilainen pyytää sinne ennen kuin te laitatte sen nimen paperiin. Se ei välttämättä pelasta teitä, mutta se antaa vähän varmuutta. Sieltä voi tulla niitä yllätyksiä, mitä se alan ammattilainen tietää, että mitä täällä voi tulla vastaan. Toinen hyvä esimerkki. Asiakas oli ostanut huoneesta. Kyllä täällä on kaikki. Myyjä oli luvannut kaiken mahdollisen. No, 8. kerros. Se, että 15 ampeerista voi kuulostaa hullulta, että paljon se 15 on tai 20 ampeeria. Mä voin sanoa, että se 20 ampeeria on sama kuin teidän uuni. Et siitä saadaan niistä piuhoista semmoiset, että siellä voidaan asua ja siellä on ilmasto ja mitä muuta. Niin useampi 1000 € maksoko 8. kerroksesta tuodaan piuhat sinne sähkökeskukseen. Se ei ole taloyhtiön asia tuoda. Taloyhtiö antaa sen mittaripaikan ja ne 8 kerrosta ylöspäin on teidän. Niin kuin tuossa käytiin aikaisemmin läpi, että mikä on taloyhtiön ja mikä on teidän oma. Ja se on aika veteen piirretty viiva monta kertaa, että missä se on. Ja niin kuin lähtökohtaan, niin kuin sanoin, että mikä se taloyhtiö antaa, joka on vesyputkesta sen avain, niin sitä ennen on se taloyhtiö. Sen jälkeen on se meidän oma asia. Materiaalit. Te olette Suomessa monet asuneet, että siellä on määrätynlaiset materiaalit. Pääsääntöisesti monet materiaalit on samoja, mutta ei ole kaikkea. Mikä on yksinkertainen asia? Kuinka monella, kun avaa sen makuuhuoneen oven täällä, niin on kynnyssiä? Mä en näe muuta yhtään. Eli ihan tämmöisiä pikkuasioita, että sitä ajattelet, että me tehdään kynnykset siihen ja sillä me sitten otetaan ne lattiaerot ja näin. Eli jos on niin kuin vaikka toisella puolella 2-senttinen parketti, korkea kunnon parketti ja toisella puolella on joku matto, niin sillä kynnyksellä tehdä siihen mitään, kun semmoisia ei ole. Siis niitä ei ole. Ne tilataan Suomessa. Se on ainoa vaihtoehto, että saadaan semmoista kynnyksiä. Toimitusajat. Kaikki toimitusajat voi muuttua. Pääsääntöisesti espanjalainen toimittajakin toimittaa ihan hyvin. Mutta se ei ole aina siitä espanjalaisesta toimittajasta kiinni. Toimistoon tuli verot. Piti olla 1. päivä. Kuin 1. päivä ihan varmasti. 3. päivä tulee ilmoitus, että meillä on 2-3 päivän viive. 8. päivä tuli ilmoitus, että ne tulee 12 päivää. 12. päivä tulee ilmoitus, että ne tulee 14. päivä kello 9-18. Kello 19 minun puhelin soi, että ne olisi nyt siinä toimiston ulkopuolella niiden verojen kanssa.
No, päästiin yhteisymmärrykseen, että ne tulee seuraavana 15 päivää ja sieltä tuli vielä yöllä se viesti, että ne tulee 8-15. Me oltiin varauduttu, että se ei pidä paikkansa, kun ne 16.05 oli siellä seuraavana päivänä. Nyt moni ajattelee, että niin, se oli vaan se yksi tapa. Tai onko se aina näin? Ei se ole aina näin. Toimitukset tulee, joskus tavaraa tulee, joskus ei. Ja ne venyttää sitä varsinaista remonttia. Viranomaiset. Meillä tulee koko ajan uusia määräyksiä, muutoksia. Voi tulla kesken projekti. Ja samaten jokaisessa kunnassa vähän sovelletaan. Esimerkiksi tällä hetkellä meillä on vesipula tässä maassa. No niin, milläs me sitten pestään ne kaikki, me ei saada letkuttaa ja näin poispäin. Siellä löytyy yrityksiä, niin kuin meilläkin on painepesuja, jossa me tuodaan vesi, joka ei ole juomakelpoista vettä. Me joudutaan käyttää siihen prosessointiin enemmän. Ja sitten on taas se, että kun puhutaan, että ei saa tehdä vettä, mutta sitten jos tehdään remonttia, niin jos ne pitää maalata joku muu, niin totta kai me saadaan painepesuja pestä, koska on taas rakentamista, ei pesemistä. Mutta koko ajan kunnasta voi tulla määräyksiä ja niiden tulkintoja. Meillä on tilanteita, että meillä tulee tarkastaja paikalle jonnekin remonttiin ja remontti keskeytyy 3-4 päiväksi. Silloin on tärkeää, että se, joka on teillä toiminnassa siinä, niin siitä löytyy niitä paikallista kontaktointia, se löytyy paikallisia yhdyshenkilöitä, joilla pystytään sitten selvittämään, miten tässä nyt tulkitaan. Asunnon tai tontin valinta. Tämä on ihan sama, ollaanko me Suomessa tai Espanjassa. Tämä ei oikeastaan poikkea millään lailla. Eli on tärkeää, että me löydetään semmoinen asunto, mitä teitä kiinnostaa, joka on just teidän tarpeisiin. Taas tullaan siihen, että kun teillä on se asunto, niin kannattaa pyytää alan ammattilainen sinne paikalle ennen kuin lyö sen. Siellä voi olla väliseiniä, jotka voidaan poistaa. Siellä voidaan paljonkin asioita tehdä. Mutta ne pitää niin osaa katsoa. Tontin kohdalta mä sanon näin, että on hirveän tärkeää, että me tiedetään minkälainen tontin rakennuspohja. Jos lähdetään niin tekemään jotain huvilla, niin se rakennuspohja on liian märkä. Me joudutaan kuivattaa sitä, me joudutaan tehdä maasiirtoja. On paljon sellaisia asioita. Ja me ei aina täällä Espanjassa ajatella, että kun meillä ei ole lunta ja eihän tää niin märkääkään ole, mutta sitten kun se sadekausi tulee, jos ei me olla havaittu sitä, että siellä kosteutta on sillä alueella, niin se voi nousta pilari nousuna sinne ylöspäin. Eli sitten jos käytetään sementtiä, niin kannattaa niissäkin käyttää erikoisaineita, että se on havainnut samalla lailla sen kosteuden. Hyvä asia on se, että meille pakkasia, että me voidaan käyttää aineita, jotka ei tarvitse olla pakkasia tehtynä. Hyvä. Kumppanin valinta. Tietysti mä oon aina puolueellinen, kun mä kerron, mitä pitää huomioida kumppanista, koska mä haluan olla, tai meidän yritys haluaa olla kumppanina totta kai teidän rakennusprojektissa. Mutta yritetään nyt katsoa sitä yleisellä tasolla. Ja rakennusprojekti onnistuminen on hyvin tärkeä siitä, että se on ammattitaitoinen, yhteistyöhalunen kumppani, jolla on sitä kokemusta. Hyvät referenssit. Ja mä aina painotan tätä paikallinen kielitaito, kontaktit ja hyvä yhteistyöverkosto. Eli se, että teille tulee itselle semmoinen hyvä tuntemus. Otan hyvän esimerkin. Mä voin olla todella hyvä rakentaja Espanjassa. Mutta mitä te luulette, että mä olisin Suomessa? En olisi hyvä rakentaja. Mä en tunne siellä, mä oon 22 vuotta ollut täällä. Meidän yritys ei tiedä siellä mitään asioita. Me ei tunneta paikallista lainsäädäntöä, me ei tunneta paikallista toimintamallia, vaan meillä nimenomaan tilanne on se, että me ollaan niin kuin paikassa, missä me ei tiedetä miten toimii. Ja tämähän on ihan sama teidän osalta. Kuinka moni teistä pystyisi esimerkiksi kuuntelemaan tämän saman luennon espanjaksi? Käsi ylös. Tätä mä vähän veikkasin. Sen verran voin sanoa, että mä voisin vetää tämän luennon espanjaksi. Mutta sillä ei ole merkitystä, vaan tässä on niinku se, että jos mä menisin Suomeen, mä en voi toimia. Eli haetaan semmoinen kumppani, joka oikeasti tietää.
Niitä on suomalaisia muitakin. Täällä on paljon sellaisia suomalaisia, jotka on asunut täällä pidempäänkin. Mutta... Ja toinen voi olla semmoinen, että teillä voi olla joku tuttu, joka voi olla osittain valvonnassa mukana, jolla on sitten se paikalliskielitaito ja kulttuurituntemus. Koska mehän ei oikeasti voida odottaa, että espanjalainen tai latinamerikkalainen toimii niin kuin suomalainen. Se ei toimi. Ja se kädenjälki ei välttämättä ole ihan sama. Meidän pitää hyväksyä se, että me ei saada ihan samoja asioita kuin Suomessa. Tärkeää on ammattitaito, materiaalit ja sitten sen lisäksi kannattaa miettiä hintoja. Eli on joitain suomalaisia materiaaleja, joita me tuodaan tänne, sitten ne hinnat nousee. Mutta on paikallisia materiaaleja, mitä voidaan hyödyntää oikein hyvin. Rakennuslupa ja byrokratia. Tämä on aina semmoinen mielenkiintoinen asia. Jätän taas identiteettitiedot sanomatta, koska ne ei näihin kuulu, mutta tuolla on esimerkiksi yksi kohde, joka sanoi, että meidän pitää sitten hakea kaikki mahdolliset luvat. Kävelin sisään ja sanoin, että nyt on kuule semmoinen juttu, että me voidaan hakea ne kaikki, just ne isot luvat, mitä tähän remonttiin tarvitaan. Mutta sulta puretaan saman tien toi sun vaatehuone ja toi kodinhoidonhuone, mikä sä haluat tehdä. Koska ne on siitä rajapyyhistä puoli metriä ja siinä pitäisi olla vähintään 3 metriä. No tässä tapauksessa haetaan pienempi lupa. Eli laatoitusta ja muuta tämmöistä ja tehdään se pätkinen. Eli sillä saadaan sitten se paikallisen kulttuurin mukaiseksi. Rakennuslupaprosessi voi viedä aikaa. Tuolla oli yksi kysymys, joka laitettiin mulle, piti olla lehdissä vastaus, en kerran nyt vastaus siihen vielä. Tuolla Mihaksen puolella nyt yksi ihmetellyt, kun sillä on joku asianhoitaja 1,5 vuotta kestänyt, että saa tehdä rajamuutoksia. 1,5 vuotta on pitkä aika, mutta mikäli siinä ei ole koskaan ollut muuria, siihen tarvitaan ensinnäkin arkkitehtipaperi. Siihen pitää kuunnella naapurit, ketä se voi vaikuttaa. Ja sitten tämä kyseinen kunta on Mihassa. Ups. Se ei tarkoita, että Mihassa on aina hidas, mutta Mihassa on juuri näissä asioissa vähän hitaampi. Mutta sitten jos me oltaisiin esimerkiksi Fuengiroalassa, niin meillä olisi paljon sujuvampi toimintamalli. Rakennusyritys voi auttaa lupaprosessissa, mutta vastuu on teidän. Eli vastuu on aina sen omistaja. Eli rakennusyhtiöhän pääsääntöisesti pesee kätensä, se on se 1 pykälä, eli asiakas vastaa luvista. Miksi näin? Koska muuten meillä pitäisi olla omat arkkitehtit, jotka kirjoittaa ne paperit ja pelkästään se, että saadaan se tarjous tehty, niin meillä on mennyt useampi 1 000 euroa rahaa vaan tarjouksen tekemiseen, se ei ole mahdollista. Usein Espanjassa käytetään siihen erikoistuneita asianhoitajia historioita. Ja on hyvä muistaa, että joissakin kunnissa on tärkeää myös valita oikea historia, joka nopeuttaa hakuprosessia. Jokainen osaa lukea tuon rivien välistä. Eli jossain kunnassa on asianhoitaja, historia, jolla on kontaktit sinne, niin se saa sen prosessin paljon nopeammin. Joku voisi käyttää siitä sanaa piilokorruptio, mutta kun siinä ei makseta mitään, mutta se asianhoitaja vaan saa ne asiat sujumaan, niin siinähän ei periaatteessa tämmöistä ole. Me voidaan ajatella suomalaisittain ja mennään, että hei, ei se näin voi mennä, mulla on oikeus. Niin se ei vaan valitettavasti toimi. Elikkä kyllä mä tuossa kohtaa joudun sanoa, että maassa maankavuus. Projektin seuranta. Tämä on usein se, että aika usein mietitään, että no meillä on siellä työnjohtaja. Ja sitten semmoisen Marko, joka juoksee siellä. Ja kyllähän tää nyt menee. Rakennusvaiheessa on
tärkeää seurata projektin etenemistä säännöllisesti. Käy työmaalla usein ja pidä yhteyttä projektipäällikköön vastaavaan työnjohtajaan. Näin varmistat, että mahdolliset ongelmat ja muutokset käsitellään nopeasti ja rakentaminen etenee suunnitelmien mukaisesti. Hyvä kommunikointi ja yhteistyö urakoitsijan kanssa ovat avainasemassa onnistuneen lopputuloksen saavuttamiseksi. Ja toinen, minkä mä aina sanon, että sen rakentajan näkemys voi olla ihan eri kuin teidän oma. Voi olla, että rouva tykkää punaisesta uima-altaasta. Herra tykkää siitä, että se on tehty sementistä. Ja sieltä rouvat, niin ne haluaa sen siniseksi. Perinteisellä siellä pienellä. Ja sitten tulee rakentaja, joka on sitä mieltä, että mun mielestä keltainen on kaikkein paras. Jos te ette ole itse siinä projektissa mukana, niin pahimmassa tapauksessa teillä on keltainen uima-allas. Mä oon ihan varma, että teistä kukaan ei halua keltaista uima-allasta. Totta kai minä rakennusurakoitsijana niin joudun viemään sitä projektia eteenpäin. Mutta jos meillä on vaikka sovittu, että maanantaisin kello 12 on aina työmaa palaveri, niin jos te ette ole siellä itse paikalla, voi kuulostaa hullulta, että teidän pitää itse valvoa. Ei teidän tarvitse valvoa, teillä on valvojat on erikseen. Mutta se on niitä yksityiskohtia. Ja sitten kun ne putket on vedetty ja sitten sä tuleekin, mä olisin halunnut tämän pöntön puoli metriä tonne päin. Jolloin Marko sanoi, että ei se ole mitään ongelmaa. Pojat, viikotkaa se lattia taas auki ja laittakaa se puoli metriä tonne. Tämä on se ongelma, että vaikka ne on paperilla, niin niitä asioita muuttuu. Ja se nostaa kustannuksia aina kun se muuttuu. Pienet muutokset ei nosta kustannuksia, mutta oikeasti isot muutokset niin nostaa. Ja kysymys sitten vielä, kun vähän kokemusta tästä remontoimisesta jo on, niin tuleeko teillä muistiot kirjallisena vai onko se vaan paikan päällä puhuttuna, tuleeko jotakin WhatsApp, jotakin jää mustaa? Joo, pääsääntöisesti WhatsAppilla tai jollain muulla. Se, että joku ei ole konttorissa ja tekemään, niin ei, mutta siis on yksinkertainen muistio, mitä on sovittu. Jotenkin, niin kuitenkin... Kyllä, mitä on sovittu. Eli juuri näin, mitä on sovittu. Ja silti niitä virheitä sattuu. Ihan sattuu, ja niiden kanssa pitää olla. Siellä on kielimuoria, vaikka mulla on sujuva Espanja, siellä on, ei pelkästään meillä, niin se tulee myös suomalaisten kanssa. Ja sitten kaikki sisustussuunnittelijat aina hyppii mulle silmillä, kun mä sanon tämän viimeisen virkkeen. Mikäli käytät sisustussuunnittelijaa, on tärkeää, että suunnittelijalla ja rakentajalla on toimiva yhteistyö. Me itse ollaan törmätty siihen, että sisustussuunnittelija on myynyt asiakkaalle sen, mitä Suomessa tapahtuu ja mitä Suomessa tehdään. Ja sitten me ollaan sanonut, että ei tulisi tavaraa. Elikkä rakentaja joutuu joskus vaan käymään sitä keskustelua sisustussuunnittelijan kanssa. Sen takia on tärkeää, että sisustussuunnittelijan kanssa meillä on yhteinen toimintamalli. On sisustussuunnittelijoita täälläkin useampia, jotka kanssa yhteistyö sopii, mutta sitten on toisia, joita kanssa on vähän vaikeampaa, haastavaa. Sisustuksen ja materiaalien valinta. Eli sitten kun me mennään sinne, jos puhutaan isosta remontista sinne remontin loppupäähän, tai jos puhutaan yksittäisen asunnon, sanotaan keittiö ja tämän tyyppisistä niin kuin, vaiheesta, niin siinä on aika tärkeää, että ne materiaalivalinnat on tehty aika alkuvaiheessa. Ja me tiedetään jo, että mitä me ollaan tekemässä. Ja monesti mä toivon itse, ja on ihan hyväkin, että se asiakas itse lähtee sen rakentajan kanssa tän alan liikkeeseen, että hei, mitä me halutaan tehdä, minkä tyyppistä kalustusta, mikä on se saniteettikalustus, mitä tehdään. Ennen kuin on aloitettu mitään, niin käydään jo se niin kuin alan kaupoissa. Me käytetään kahta isoa toimijaa, Leroy Merlin ja Obramat, mistä mä aina sanotaan asiakkaalle, että jos asiakas on vähän enemmän tuntemusta, niin
siellä on hyvä käydä katsomassa, että siellä näkee monia materiaaleja. Mikä se oli se toinen? Obramat. Löytyy Malagasta Leroy vieressä. Itse asiassa omistussuhteet on molemmissa yrityksissä sama. Eli siellä taustalla on sama organisaatio. Ja sitten kun niitä materiaalia mietitään, niin energiatehokkuus, eli täälläkin voidaan tehdä eristystä sitä varten, että kun meillä on se ilmanlämpöpumppu ja me viilennetään sitä, niin se viileys pysyy sisällä. Sekin on yksi tärkeä asia. Toinen, mihin mä törmään joskus liiketilanteissa, eli liiketiloissahan tilanne on se, että siellä voi olla seinä, joka on vaikka koloja täynnä tai mitä tahansa. Jos me käytetään sytytyspaneeleita, jossa voi olla akustiikkalevyjä ynnä muita, niin se voi olla joskus hyvinkin paljon edullisempaa, vaikka ne paneelit maksaa. Tässä nyt esimerkiksi seinällä on tuonne alapaneeli. No, jos tuossa olisi jotain koloja ennen sitä ja muuta, niin toi seinä olisi tosi rukuisen näköinen. Sen me vedettäisiin tuommoista paneelia toi koko seinä täyteen. Mä en tarkoita, että toi on nyt se ihanampi paneeli, mutta se voi olla jossain tilanteessa nyt liiketilassa paljon edullisempi. Sitten viimeistelyvaiheessa valmistetaan, että kaikki on kunnossa ennen muuttoa. Tarkistaa aina, että kaikki sovitut työt on tehty, eli reklamaatiot. Ja että talo on täysin muuttovalmis. Meillä kaikilla on hirveä hinku, että hei, mun oma asunto, mä haluan tulla sinne jo nyt tällä viikolla. Mitäs rakentaja voi siihen sanoa? Tuu vaan. Mutta se voi oikeasti venyttää sitä remonttia hyvinkin pitkään. Eli joskus, jos rakentaja sanoo, että mitäs jos vielä 2 viikkoa vietäisiin remonttia ja sitten katsottaisiin sitä muuttoa. Niin joskus oikeasti niin se kannattaa. Koska se 2 viikkoa voi tarkoittaa, että sä oot remontin keskellä 6 tai 8 viikkoa. Kun ei se remonttiyritys vaan pysty tekemään samanaikaisesti sun aikataulujen mukaan. Tai niitä, mitä niin kuin... Teillä on oma elämä siellä. Teillä on lapset viedään kouluun, koira juoksee siellä. Se hankaloittaa toiminnan viemistä eteenpäin. Aina on reklamaatioita jotain ja aina pitää korjata jotain. Eli niitä ei tarvitse pelätä, mutta se, että sieltä on niin perusasiat kunnossa. Mä toivotan kaikille oikein hyvää viikonloppuun. Pitäkää hauskaa, nauttikaa, älkää miettikö negatiivisesti asioita, niin kuin mä aina tuon. Avoimesti voi katsoa, mutta mä taas tykkään tuoda asiat vähän suoremmin esille, niin ei tule sitten yllätyksiä. Hyvää viikonloppua kaikille.